myself down without you by my side. Kello on ilta. Mä en oo kuvannut mitään tänään koko päivänä, koska mä en oo oikeastaan tehnyt mitään kuvaamisen arvosta. No, muutamat TikTokit mä tein ja julkaisin ja sitten mä kävin heittää puhelimeen. Käytin sen huollossa. Kello on nyt 19.18. Meillä on ideana, että me kuvataan lyhyt elokuva, kinda, mikä se on. Tämmönen teaseri, eli meidän tulevista farkuista. Me lähdetään nyt katsomaan niitä spotteja, missä ne kuvataan. Zoomaa takas kauemmas. Niin, ja sit ne viedään. Mut se olisi periaatteessa paras, että se tulisi silleen, että sen sais kuvattua jostain tietysti tuolta päin. Sisältä. Sit sä vedät sen näin. Sit katsotaan, että mitkä. Käytiin nyt kattelee paikat. Saatiin jopa visioituu tosi paljon parempi setti, mitä alun perin ois ollut. Nyt mä lähden käymään kaupassa. Hain ruokaa ja käyn heittää vintage-paketit, mitä mulla oli tullut. Heitin ylimääräiset vaatteet. Ylimääräiset vaatteet heitin myyntiin, mitä en oo nyt käyttänyt. Ja mulla nyt tulee muutenkin tosi paljon vaatteita. Uusia tuotteitakin tulee meidän brändin puolelta nyt niin monia ja semmosia, mitä itse tulee tosi paljon käytettyä. Esimerkiksi nämä meidän uudet farkut, niin todennäköisesti ei niin hyviä farkkuja tuu löytää edes mistään. Ja mä en edes sano tätä nyt sen takia, että mä jotenkin niinku haluaisin kleisaa tätä tuotetta, vaan me ollaan tehty niin hyvä tuote, että mä annan tuotteen puhua sit puolestaan, kun tekin näette niitä markkinointivideoita. Mut joo, jäppäilyt sikseen. Käyn heittää noi paketit ja sen jälkeen mä haen ruokaa ja sen jälkeen mä kokkaan vähän. Ja sitten ei mitään haju, mitä teen. Todennäköisesti hyppää vielä koneelle. Mä oon tänään ollut koko päivä jo koneella, mutta välillä näitä päiviä. Käydään tossa. Haetaan vähän grillisafkaa. Ei jaksaa mennä kotiin tekemään ruokaa ja haetaan nyt grilliruokaa sitten. Mihin mennään syömään? Tai siis mikä on meidän paikka siis, missä me syömään? Lasella. Mä otin kebab-makkaraperunat. Tänään ei kuvattu mitään muuta, siis tästä leffasta, mutta todennäköisesti huomenna illalla. Jotain kuulismen. Kiitos seurasta. Me ollaan nyt kuvaamassa elokuvaa. Mennyt ihan hyvin ollut ehkä enemmän on ollut siis vaikeampaa kuin mitä ajattelin alussa. Et ei tästä kyllä ei ehkä leffastaraa tulla tästä, mutta itse asiassa tulee tästä ihan vitu hyvä. What up? Nyt on maanantai, kello on, en tiedä mitä se on, mulla ei puhelin tässä. Veikkaan, että joku 12:30. Mä oon tuossa aamu tehnyt hommia. Meillä on nyt silleen, että meillä nyt pitäisi tulla tällä viikolla muutamia sampleja tilatuista vaatteista. Ja mä ajattelin näyttää ne myös tänne sitten ajallaan. Sekä meillä pitäisi perjantain nyt tulla, niin meillä tulee nää nytten uudelleen. Me laitetaan semmonen kamppis, joka on niinku Black Friday kamppis. Jos katsot tätä videoa, niin todennäköisesti kamat on siis jo myynnissä. Siis kaikissa tuotteissa, mitä nettisivulla on, niin 1-2 päivän toimitus. Eli heti kun sä tilaat, niin todennäköisesti siitä tunti tai pari eteenpäin, niin paketit jo viedään postiin. Poikkeuksia lukuun ottamatta, mutta siis ei ainakaan mene 3 päivää pidemmäksi. Ei kai muuta. Farkuistakin saatiin teaseri tehtyä. Mä en tiedä näkyykö se tässä videossa vai ei. Mä kuvasin jotain hajanaisia pätkiä jostain. Niin saattaa olla, että mä myös laitan sen tähän videoon. Niin voitte siitä katsoa sitten. Tai ehkä olette kattonut sen jo. Mut joo. Ehkä nyt tärkeimpänä niin käydään syömässä ja laitetaan itsemme ready, niin päästään salille. Taking more drugs, I'll go alone in a mansion. Walking around tweaking with that yop in my hands. Just another pro code, just preach for these bands. And I know I'm due for $1 billion advance. I can see the future, I can see the future. Hauska. I can't wait to live in glory and eternity. Won't you take the wheel and I recline and I sit still.
Might as well turn up now. He gon' pop up unannounced to the trumpets. Do you like the way it sounds? Yes sir. 2 pakettia. Nää on itelle aina niinku ehkä yhtiä lempparipäiviä, kun pääsee näitä avaa. Aina pieni jännitys ja semmonen näkee, mitä sit oikeesti on tullut tehtyä. Rehellisesti mua jännittää oikeesti aika paljon. Avataan tää toinen. Jep. Eli kyseessä on Brodenim Selvage farkut. Ja nää jos jotkut. Vittu nää on siis huhhuh. Kattokaa näitä. Tosta näette vähän detailia. Näyttää oikeesti. Siis nää on oikeesti vitun sairaat. Rehellisesti mä haluan testaa näitä päälle. Mä pystyn niinku venaa. Siis nää on varmaan älyttömimmät farkut, mitä mä oon vittu koskaan laittanut jalkaan. Ihan oikeesti. Rehellisesti. Siis mä oon etsinyt tällaisia farkkuja oikeesti kauan. Mä en löytänyt mistään hyvällä hinnalla. Ja siis näitähän myydään tosi kalliilla. Tää on tosi arvostettu materiaali. Tehty siis Japanissa. Mun on pakko testaa kenkien kaa. Mä laitan kengät vielä. Venatkaa sekka. Siis jos sun farkut ei kuulosta siltä, että sä kävelet ulkohousuilla, veli, onks sulle edes oikeesti farkkuja? Testataan näillä kengillä. Nikein Air Max Plus joku 3, oisko? Tärkeintä on se, että nää menee kengän päälle ja nää stäkkää siihen. Mä oon siis legit vähän niinku sanaton, koska siis nää on ihan vitun törkeät. Mä en oo siis rehellisesti koskenut elämässäni tämmösiin farkkuihin. Broidi, katon näitä. Siis nää on törkeet. Nyt mä kuvaan tuon TikTokin ja katsotaan sit. Musta tuntuu, että mä yleisesti näitä ihan törkeästi, mutta mä en oo ikinä ehkä ollut näin hypeis meidän sampleista. Used to wanna fucking R&B bitch and that shit happened. Used to wanna be rich and it finally happened. Thought it made me happy. Thought it made me happy. I could've took the pain and I could've went outside. Street stepped in, raised me, but I ain't have my daddy. Niggas tryna clone me, run out with my swag. Huomenta. Kello on nyt, se soi 11.22. Mä heräsin joskus ysiltä. Safkasin vaan, sit mä tyhjensin tämän kameran. Sitten mä vähän kattelin, että mitä hommia mun pitää tehdä. Nyt mä lähden tekemään inventaario meidän varastosta perjantaita varten. Sitten mun pitää tehdä, mä teen TikTokin myös perjantaita varten, jonka jälkeen me sit lähdetään kuvaa ulos. Mutta joo, semmoset hommat ja ei kai muuta kuin rupea työstää. I told her she a duck wanna be. Whoa. Demon here can't tear up the streets. Whoa. I got that gun that can crack on me. Whoa. Mä kuvasin ton yhden kampanja TikTokin, jonka mä julkaisen varmaan huomenna. Otan varmaan muutamia vielä tää tracki päällä, koska et saa vähän semmoista lisäpromoa. Tossa on nyt mun setuppi, millä mä oon kuvaillut. Mä tykkään tosta. Miltä toi näyttää suht cleania tommonen, niin pidetään se nyt sitten siinä. Nyt mä olen valmis. Mä sain kuvattua yllättävän hyvin TikTokkeja. Varmaan joku 5. Ja se on aika paljon tälleen kerralla. Ehkä enemmänkin. Tuossa on vielä noin farkut. Ja täydellinen. Ei mene ollenkaan minkään kengän alle. Testattiin kaikki peruskengät. Kaikki jotenkin natsas. Kaikissa kengissä. Se on hito hyvä juttu meille. Ja toivottavasti tästä tulee jotain isoa. Nyt mä just laitoin koodiin Ronille. Ja meidän pitäisi lähteä kuvaan. Mä haluaisin käydä parturissa, koska mä näytän tältä. Ja tästä ei oikeesti tuu niinku mitään. Mä sanoin, että tuli aika fresh. Mä pyysin vaan jotain tommosta perusteipperia. Tässä on päivän kuvauspotti. Tämmöstä. Mitä ainakin on tämmöstä hakatun näköistä meininkiä. Mennäänkö? Nyt on syöty ja kaikkea, niin lähdetään kotiin. Katsotaan mitä siellä kotona nyt sit oli niitä hommia vielä. Mä en nyt enää ihan muista.
Mut mennään sinne ja katsotaan sitten. Mä oon nyt pitkälti koko aamun, kun mä tulin himaa, mä oon tehnyt nettisivuja ja hakukoneoptimointia oikeastaan. Ottanut vähän silleen mallia ja kattonut videoita ja saanut näyttää tän suht paljon paremmalta nettisivun. Valmistelen tätä kampanjaa. Mulla olisi varmaan ideana lähteä tekemään jalat. Oon koittanut katsoa kaiken kuntoon. Mun pitäisi todennäköisesti editoida myös video. Jota mä veikkaan, että mä jätän tän nyt tähän nettisivujen päivittelyyn. Mä nyt rupean editoimaan tässä ja myöhemmin lähdetään sinne salille. Tässä nyt menee varmaan puoli tuntia, että mä saan tän valmiiksi varmaan. Niin. Mennään nyt salille. Mun pitää hakea kyllä joku energiajuoma vielä. Mä on jotenkin väsy. Sanon, että se on osittain tästä niinku tän sään syytä. Tai siis sää, tai mikä tän on. On niin pimeät koko ajan. Musta tuntuu, että kello on nyt, siis on vielä 2 ja niinku rehellisesti täällä on jo vähän silleen, en tiedä johtuuko se tästä sateesta, mutta koko ajan tuntuu, että on vähän silleen väsynyt ja pois. Jalkatreeni vaihtuikin olkapäin ja käsiin. Se on oikeesti ihan hyvä tehdä näitä olkapäitä, kun ne vähän läkkää, niin ei tarvitse noita jalkoja tehdä. Vai mitä? Okay. Blacked out like a phantom. Your phone keeps having a tantrum. You won't boy got the party. This song your national anthem. Fuck gold, I'm on platinum. Make bro sipping some magnums. Got girls flocking all over 'cause I'm young, lit and I'm handsome. If you talk shit, then I bang 'em. You're banged out to the mansion. You've never got no motion. Hei taas. Salilla käyty. Nyt mä meinasin, että mä teen nopea vähän safkaa. Ennen kuin mä leikkaan mun friendien hiuksia vielä. En edes tiedä mitä oikeastaan teen tänään. Otan aika easy. En tiedä. Katsotaan. Mä nyt rupean safkaa rahkalettuja ismoissa. Ja siihen vielä tollaan. Me julkaisen tässä nyt samalla TikTokin. Katsotaan, että mulla on rehellisesti vähän ongelma näiden farkkujen kanssa. Mulla on siis hiton vaikea niinku olla. Mun tekisi koko ajan mieli niinku julkaista kaikkea farkuista, koska mehän ei ole siis julkaistu vielä mitään. Mua pelottaa, että meillä menee niinku oma paikka periaatteessa siitä, että me tuodaan nää ekana Suomeen. Niin se on ehkä niinku vaikeinta tässä ollut tällä hetkellä. Mehän kuvattiin se leffa varmaan niinku viikko sitten jo. Että se on ollut viikon jo valmis. Ja nyt vaan odotellaan, että me saadaan tää kampanja loppuun ja sen jälkeen pistetään farkut niinku pihalle. On jo ilta. Leikkasin 3 hiukset frendeille ja menen nyt sisälle safkaan ja rupean varmaan tekemään jotain pikkuhommia. Mut sit alkaa päivä taas olla siinä.